No niin, morjesta. Tervetuloa Valmentimon podcastisarjaan seuraamaan. Ja tänään on meillä mielenkiintoinen vieras täällä. Meillä on Tuomisen Matti vieraana. Tervetuloa Matti. Kiitos. Ja tänään on vähän poikkeuksellinen tämä podcasti, nimittäin Matti toimii hostina. Vieras toimii hostina ja mä heitän itseni niin kuin areenalle. Mutta ennen sitä niin lyhyt esittely Matista. Oliko se niin? Mitä sä teet muuten työksesi? Mä oon tällä hetkellä teollisuudessa liiketoimintajohtajana ja johdan niin tuotantoa, myyntiä kuin ostomaailmaakin laaja-alaisesti. No niin, hienoa. Mahtavaa, että sain sut vieraaksi tänne. Ja sulla on pitkä historia, yli 20 vuotta myynnin ja erilaisen johtamisen parissa. Ja tietysti olet ollut ilmeisesti teollisuudessa ja kuluttajaliiketoiminnassa. Joo, 30 vuotta työhistoriaa, josta suuri osa on niin kuin esimies. Siitä parikymmentä vuotta myynnin johtamista ja 10 vuotta teollisuutta. Olen itse asiassa vähän seurannut sun uraa sivusta päin ja nyt sitten henkilökohtaisesti tuntenut muutaman vuoden tässä. Mielenkiintoinen historia sulla. Sä olit pitkään niin kuin myynnin johtamisessa ja aika tuloksekkaassa myynnin johtamisen toiminnassa ja tällä hetkellä sitten valmentajana. Mikä sai sut lähtemään valmentajaksi? Toi on hyvä kysymys. Välillä sitä pohtii itsekin, että miksi lähti niin kuin aktiivijohtamisen uralta niin kuin itsenäiseksi yrittäjäksi ja valmentajaksi, coachiksi. Ja on pohtinut sitä, niin kyllä sieltä niin kuin nousee taustalta se kohtaamattomuus, mihin mä törmäsin niin kuin viime vuosien varrella, erityisesti viime vuosien aikana, kun yrityksen sisällä toimin sisäisenä coachina ja valmensin esimiehiä esimiestyöhön, niin siellä niin kuin huomasin sen, että me ollaan tosiaan kaiken näköisissä rutiineissa kiinni, mutta me ei oikein kohdata toisiamme, ei esimiehet alaisia ja alaiset esimiehiä. Ja se sai niin kuin sellaisen niin kuin sytyttää sellaisen kipinän, että tuossa on jotakin, mitä mä voisin ehkä antaa niin kuin valmentajana, coachina. Niin sä oot puhunut tai aikaisemminkin tuosta kohtaamattomuudesta. Mitä sä tarkoitat sillä ihan oikeasti? Yksi teesi, minkä mä otin sitä työelämästä tähän valmennukseen mukaan, niin liittyy, tässä on semmoinen pieni tarina, sopinee, että kerron. Niin eräs mun työntekijä hoksautti, kun mä menin kiireellisissä tilanteissa, niin kun, että nyt tarvitsee tehdä tällainen ja tällainen suunnitelma, tällainen piirustus. Ja sillä oli omat työnsä siinä kesken hänellä, mitkä oli suunniteltu ja määritelty tehtäväksi. Niin mä menin siihen tilanteeseen, että hei, tää pitää nyt saada äkkiä, että tekisikö sä tällaisen ja tällaisen kuvan. Niin se käänsi katseensa mua kohti ja totesi, että tiedätkö, että jokaisella on oikeus tulla oikein johdetuksi. Se herätti mut siinä kohtaa, että itse asiassa me ei välttämättä tulla esimiehinä aina ajatelleeksi, että sillä kaverilla on siellä joku duuni kesken ja me painetaan omalla agendalla. Se kohtaamattomuus siinä tarkoitti sitä, että hän koki, että hän ei tule niin kuin nähdyksi, kuulluksi ja ymmärretyksi siinä tilanteessa, että mä painan omalla agendalla päälle ja en välitä hänestä. Niin, kai huomioiduksi tuleminen on niin kuin yksi ihmisen perustarpeista. Niin, kyllä siitä tänä päivänä paljon puhutaan. Mä luin tuossa jonkun jutun tai tutkimuksen, että 76% milleniaaleista irtisanoutuisi, jos he eivät tule oikein johdetuksi tai kohdatuksi tai ei arvosteta. Koetko, että tämä on muuttunut? Kyllä se varmasti on muuttunut. En osaa selittää, mistä se kenties johtuu. Iso määrä, 76% Kyllä. lähtee pois, jos Huonon johtamisen vuoksi. Kyllä. Esimerkiksi, kyllä. Joo, ja siitäkin on puhuttu, tuohon vielä jatkoon ehkä sen verran, että siitä paljon puhutaan tänä päivänä, että ihmiset ei sitoudu välttämättä firmaan tai työpaikkaan, vaan ne sitoutuu siihen esimieheen. Ja jos he kokevat siellä niin kuin heikkolaatusta johtamista omasta mielestään, niin kyllä vahvistan tuon tutkimuksen, että se on varmasti totta, että
he vaihtaisivat työpaikkaa, jos eivät saa niin kuin laadukasta johtamista, eivätkä tule kohdatuksi työntekijöinä. Mutta sitten johtamistyössä tietysti olisi hienoa, jos aina pystyisi toimimaan oppikirjan mukaan, mutta oli itse asiassa tästäkin joku tutkimus, jotta niin 3/4 johtajista kokee hukkuvansa työhön ja joutuu tekemään paljon sellaista työtä, missä ei pääse ehkä ihmisten kanssa tekemisiin, on se sitten Excelin tai sähköpostin parissa. Niin, kyllä. Jotta itse asiassa on arjen haaste. Joo, ja sekinhän on johtamisongelma, ajankäyttöongelma, mutta mä vähän heittäisin tuohon poikkaria, että onko se myös niin, että meille on jotenkin mukavampaa ja turvallisempaa mennä siihen sellaisiin asioihin, jotka on meille, jos on sellainen kaveri, joka tykkää niin kuin näppäillä lukujen kanssa ja Exceleiden kanssa, niin se mieluummin ajautuu sinne Exceleiden kanssa, kun haastaisi itseänsä siellä kohtaamisessa. Niin onko se kuitenkin vähän semmoinen priorisointikysymys sitten? Toki ymmärrän, meillä kaikilla johtajilla, jotka johtajina on työskennellyt, niin on kova paine ja kova työkuorma. Tiedän, on siinä myllyssä ollut vuosikymmeniä, mutta sitten se on myös vähän priorisointikysymys, että helposti käy niin, että me tehdään niitä tuttuja ja turvallisia, mitkä on mukavia tehdä, ja sitten ne vähän vaikeimmat ja haastavimmat tehtävät saattaa jäädä sitten niin kuin hoitamatta, ja sekin saattaa lisätä sitä kohtaamattomuutta, että jos esihenkilönä joutuu toteamaan, että en mä kerkeä niin kuin pitää niin kuin keskusteluja alaisten kanssa, vantuvan keskusteluja tai tavoitekeskusteluja tai niin kuin kehityskeskusteluja, että en mä ehdi, kun mulla on kaikkea muuta tekemistä, niin kyllä siinä mun mielestä ollaan niin kuin priorisoinnissa ongelmassa. Se on niin kuin tärkein resurssi. Tai tärkeintä on meille käyttää aikaa niiden ihmisten kanssa, jotka ovat meidän resursseja. Ja saada sitä kohtaamisia lisää sinne johtamiseen ja arkeen. Mikä on sun tarina johtajaksi? Mikä on sun polku ja missä vaiheessa sä oot oppinut jotain tai oivaltanut ja mitä sä haluaisit, jotta minkä muut välttäisi? Se on varmaan hyvin samankaltainen kuin monella muullakin, että kun on tietyllä tapaa kunnianhimoisena niin kuin hyvin suoriutunut niin kuin tehtävissään, niin on sitten saanut niin kuin ylennyksiä ja haastavampia tehtäviä, ja sitten siinä on tullut mukana esimiestehtävät myös, ja näinhän se monesti menee, että taitava asentaja saa työjohtajatehtävät, ja jossain kohtaa, kun se hoitaa hyvin työjohtotehtävää, niin hän saa valmistuspäällikön tai jonkun päällikön tehtävän ja niin päin. Näinhän se monesti ura menee, ja niin se on mennyt mullakin, että mä olin ensin niin kuin tuotannon työntekijänä siellä teollisuudessa ja sitten sain työjohtotehtävää ja sitten valmistuspäällikkötehtävää ja tiiminvetotehtävää ja niin poispäin, että näin se on minunkin ura mennyt ja näin se usein menee. Ja siinä itse asiassa se sun kysymys siitä, että mitä tekisit toisin, niin vaatisin kyllä itselleni ja kouluttaisin itseäni siihen esimiestaitoihin aikaisemmassa vaiheessa, että sitähän on nuorena aika energinen ja luulee osaavansa monenlaista, kun pääsee esimiestehtäviin, ja yleensä se on se esimerkki johtaminen siellä se ensimmäinen työkalu, mitä tulee käytettyä niin kuin johtamisen työkaluna, että haastamalla omalla esimerkillä lähtee viemään porukkaa eteenpäin. Se ei ole sinällään mitenkään huono, mutta jos se on ainut työkalu pitkään niin kuin johtamisen työkaluista, niin siinä voi tapahtua niin kuin kummallisia juttuja. Niin jos saisin palattua takaisin sinne 90-luvun loppupuolelle, niin kyllä mä lähtisin niin kuin kouluttaa itseäni niin kuin aikaisemmin esimiestehtäviin ja opiskelemaan niin kuin työkaluja siihen johtamiseen. Et liian paljon mentiin, niin kuin on menty kantapääopiston kautta, eli KP-opiston kautta nämä opinnot.
sä oot kouluttautunut insightia tulkitsemaan tai käyttämään ja puhut siitä paljon. Kerro siitä vähän, miten sä käytät, mitä se on? Kerro katsojille, mitä on insight. Joo, siitä voisi puhua 4 tuntia. Mutta lyhyesti. Joo, se on mä oon innostunut itse siitä niin kuin työkalusta. Sehän on niin kuin työkalu, jolla voi niin kuin, joka auttaa tuohon kohtaamiseen, nopeaan tutustumiseen ihmisiin ja ihmisen käyttäytymiseen. Sillähän niin kuin profiloidaan käyttäytymismalleja, että jonkunlaiset niin kuin, jonkun tyyppiset persoonallisuudet käyttäytyy näin ja toisenlaiset näin ja niin poispäin. Siitä tulee ne profiilit ja kategoriointi. Se on hyvä työkalu siihen kohtaamiseen. Se antaa nopeasti niin kuin saman aallonpituuden siinä kommunikaatiossa toisten kanssa. Eli kun me tunnistetaan, esimerkiksi sinusta mä tunnistan, että sulla on tietynlaista värityyppiä, paljon värienergiaa, niin kun mä tunnistan sen, niin mä pystyn niin kuin tuomaan omat värienergiat, samat värienergiat tähän keskusteluun mukaan, saman tahtisuuden ja samanlaiset asiat. Me päästään aika nopeasti samalle aallonpituudelle. Niin miten se auttaa ihan arjessa? Leikitään, että mä olen tunnistanut, että sinä olet punainen tai mikä oletkaan, niin miten mä sitä hyödynnän? No sä voisit hyödyntää esimerkiksi sillä, että kun sä tunnistat mut punaisena, eli ekstroverttisena, nopeatahtisena, määrätietoisena kaverina, niin sulle tulee ymmärrys siitä, että mä olen sellainen, mulla on sellaisia piirteitä, niin sä et säikähdä sitä mun nopeatahtisuutta ja suoraviivaisuutta. Sulle tulee ymmärrys siitä, että toi on nopeatahtinen ja suoraviivainen ja sulle tulee niin kuin, sä tunnistat sen kaverin ja sä et säikähdä sitä, esimerkiksi näin. Ja mulle taas, jos mä tunnistan sut niin kuin, et sä nyt ole vihreä, mutta jos sä olisit vihreä, eli täysin vasta väri, niin sä olisit niin kuin rauhallinen ja vähän vetäytyvämpi ja tosi voimakkaasti tunteilla ajatteleva. Niin mun ei kannattaisi mennä siihen meidän väliseen kommunikointitilanteeseen, jos sä olisit vaikka mun alainen ja mä esimies, niin mun ei kannattaisi mennä siihen tosi kovalla energialla, kovalla tahdilla. Mun kannattaa lähestyä sua rauhallisesti ja mahdollisimman empaattisesti ja vähän kyselevällä mielellä. Niin silloin me saadaan hyvä tulos siitä kommunikaatiosta. Eli se auttaa niin kuin niitä johtamistilanteita, keskustelua, kun tuntee itsensä ja tuntee alaisensa, että miten kannattaa kommunikoida. Se nimenomaan auttaa siinä kohtaamisessa. Sitten sä puhut pelisilmästä. Mitä sä tarkoitat sillä? Se taitaa olla sun oma termi. No joo, siinä on pitkähkö tarinakin, mutta se liittyy siihen, että mulla oikea silmä on niin kuin lasisilmä, se ei ole niin kuin aito silmä. Ja otin tähän niin kuin omaan bisnekseen sen pelisilmän niin kuin mukaan, että se yhdistetään niin kuin myös minun. No se pelisilmä on just sitä kohtaamista, eli pitää olla niin kuin, ja kannattaa opiskella toisen käyttäytymistä, omaa käyttäytymistä ja tuoda se siihen niihin kohtaamisiin. Pelisilmää siihen kohtaamiseen. No sä oot ollut useassa organisaatiossa töissä plus sitten nyt valmentajana tutustunut useampaan organisaatioon, niin miten sä kuvailisit, miltä tai miten hyvä johtaminen näyttäytyy? Toi on hyvä kysymys. Sen ehkä helpommin näkee, kun tulee organisaation sisältä johonkin yritykseen tai organisaation ulkopuolelta johonkin yritykseen, niin sen aistii sen ilmapiirin. Se on sellainen ilmapiirikysymys. Nykypäivänä puhutaan paljon niin kuin psykologisesta turvallisuudesta työyhteisössä. Se on hieno sanotus, mutta se mun mielestä näkyy sellaisena niin kuin fiiliksenä, hyvänä tekemisenä, iloisena tekemisenä. Ja ehkä sen voi sanoa, että siellä ei, semmoisessa niin kuin hyvin johdetussa yrityksessä, organisaatiossa, niin siellä ei ole aistittavissa pelkoa. Se on ehkä se niin kuin juttu, että se on semmoinen turvallinen fiilis, hyvä olotila. Niin, itse asiassa mulla oli tässä ajatuskin kysyä sulta vähän niin kuin muotisanoja tänä päivänä, resilienssi ja psykologinen turvallisuus. Mitä ajatuksia ne herättää sussa? Kyllä mä näen
ne orkesterit, ne organisaatiot, jossa on sellainen turvallinen, mukava työskennellä, hyvä fiilis, siellä luotetaan toisiin, annetaan niin kuin, jaetaan vastuuta, otetaan vastuuta, niin kyllä ne on aika tuloksekkaita yrityksiä myös. Siellä niin kuin, ja siellä on hyvä olla ihmisillä. Ne tulee hyvällä mielellä duuniin, ne lähtee hymyssä sui töistä. Tämä vähän tuntuu semmoiselta, että onko toi tottakaan. Mutta kyllä niitä vaan on sellaisia. Ja kyllä mun mielestä se liittyy myös siihen kohtaamattomuuteen ja taas kohtaamiseen, että siellä ihmiset kokee, että heidät huomataan, heitä kuunnellaan, he tulee nähdyksi, kuulluksi, huomatuksi. Ja niissä organisaatioissa on yleensä niin kuin aika hyvät tulokset myös. Sä oot nyt valmentajana ollut jonkun aikaa ja nähnyt erilaisia organisaatioita, erilaisia yrityksiä. Mikä on sun tärkein viesti yritysjohtajille? Käyttäkää aikaa kohtaamisiin. Raivatkaa sieltä kalenterista ja ottakaa viikoittaisia, kuukausittaisia rutiineja, jossa ihan kohdataan alaisia. Ja mielellään kahden kesken. Ne on tosi antoisia ja ensinnäkin sinulle johtajana, mutta myös sille porukalle. Se aika, minkä annatte henkilöstölle, se tulee tekisi mieli sanoa, että 100-kertaisesti takaisin, mutta moninkertaisesti ainakin. Puhuttiin ajankäytöstä, puhuttiin johtamisesta, että mihinkä sitä aikaa siellä käytetään, vähän insightista ja mitäs meillä vielä oli, pelisilmästä. Mitä sä haluaisit tähän loppuun vielä sanoa? Ehkä se liittyy tuohon kohtaamiseen. Antakaa aikaa porukalle, opetelkaa tunnistamaan oma joukkonne, oma tiiminne. Ja semmoinen vinkki, pelisilmää voi kehittää, sitä voi jalostaa. Et siihen kannattaa käyttää. Pelisilmää voi treenata, sanotaan näin. Kiitoksia Timo. Kiitos mielenkiintoisia Matti. Kommentteja. Kiitos Matti. Kiitos katsojille. Mukava, että jaksoitte seurata tänne asti tätä juttua. Ja ei muuta kuin pelisilmää kohtaamisiin. Se on moro.